Mikä tämä paikka on loppujen lopuksi? Heavy Metal Temppeli. Näyttely, ei museo. Miten pitkään tämä on ollut toiminnassa sitten? Se on ollut 1,5 vuotta, 2 vuotta. Me näytän nyt jotain. Ja tämä kappale, Sleepwalker, oli vuosi 2000 Eurovisiossa. Puolensoitto äänestyksellä Nightwish voitti silloin Eurovisiot ja oli valmiina edustamaan Suomi Eurovisiossa. Jukka Virtanen, Levyraatin pomo, sanoi, että tällä bändillä ei ole tulevaisuus ja niin huonolla soundilla tämä bändi ei mene edustamaan Suomi Eurovisioihin. Ja Nightwishin idea ja tie ei ollut Eurovisiot, mutta silloin alussa oli tämmöinen halu. Ja Jukka Virtanen arvasi, että Nightwish ei astu ikinä Eurovision lavoille, mutta monta muilla lavoilla maailmalla kyllä. Moi. Moi. Nyt alkaa armoton tentti. No, Kyllä. mistä sieltä tuli? Soita ensin jotakin vielä. No, yksi harjoituksia. Nyt en osaa enää soittaa. En ole uskonut ihan alusta asti, että jollain päivänä minusta tulee hieno ja hyvä viulusoite, niin kuin silloin oli hyvä. Ja minusta tulee niin hyvä, että minä kierrän maailman lavoilla. Enemmän oli sydän sykkii siihen rockille ja nyt ollaan tässä. Eli olin 5-6-vuotias, kun kadulta näin musiikkiliikevitriinissä haitteri ja viulu, halusin molemmat. Ja silloin minä ilmestyn ensimmäistä kertaa, että minua kiinnostaa musiikkia. Minä kuvittelin, että minä kun otan se haittari ja heti aloitin soittamaan, se oli kauhea kokemus. Itkin ja sanoin, että minä en soita enää. Mutta minä kokeilin viulu, innostuin ja viulu 62 oli minun ensimmäinen vuosi, kun menin tunnille. Ja oli minun pääsoittin. Niin olit jotakin 7-vuotias. 7-vuotias olin ja oli minun pääsoittin ja oma soitinta, rinnakas soitin oli piano ja oli kova opiskelu. Sulla alkoi sitten jonkunnäköinen keikkamuusikon ura myöskin jo melko nuorena. Oliko 3-14-vuotiaana? Kyllä, 13 ja puoli. Just oli Prahan kevät, 68 loppupuolella näin. Ja sen jälkeen olen samalla keikalla vielä. Sen jälkeen pääsin akatemiaan. Ja vuosi 1981 oli 27. päivä elokuuta, eli tässä on 40 vuotta sitten, Lahtin Montana Bandin kanssa soittamaan ulkomaille, Norjassa, Saksassa ja Sveitsissä. Sitten tultiin Suomeen, en halunnut tulla, huomasin, että kaupunki on ihan rajalla. Ja sanoin, että ei mennä sinne, siellä on Neuvostoliiton raja, missä ei mennä sinne vähän. Ja tuli näin, että tapasin nykyinen vaimoni Leena, silloin
baarissa oli savuinen. Silloin kun ihmiset tupakoivat sisätiloissa, voitko kuvitella? Voi. Minkälainen steriili kanssa nyt me ollaan. Eli me säästämme vaan ilmaston ulkopuolella. Ja sen isä, koska hän oli siis täällä työkeikalla, oli soittamassa sen heinäkuun Kiteen kantakievarissa Trio Alibin riveissä, niin sitten siellä vaan tuli niin pyörittyä sitten siellä kantakievarin nurkilla, niin kuin siihen aikaan nyt siellä pyöritti muutenkin kitteleinen nuoriso. Kun kävelin siellä kievärissä, siellä yksi televisionhuoneessa istuu vaaleja kaunotar, joka katsoo Los Angeles olympialaiset, ja minä kysyn, että minkä takia tämä telkkari on mustavalkoinen, minulla on ainetta, joka kun maistat ja värit tulee heti. Ja se on kiitos, ei. Että sitten seuraavana iltana puhuin samat höpötykset. Hän sanoi, että minä olen kuullut tämä eilen, että kiitos. Mutta sen jälkeen tuli näin, että katso, minä olen samalla keikalla. En voinut sanoa, että minä olisin häntä niin kuin perusteellisesti tuntenut, mutta semmoinen hirmuisen vahva tunne oli siitä, että tähän ihmiseen minä voin luottaa. Savonlinnaan, minulla oli oopperaliput sinne, niin sitten hän niin kuin jostain syystä sitten niin kuin, minä otin hänet sitten sinne mukaan. Eihän siellä oopperassa kyllä ollut, heillä ollut lippuakaan sinne, mutta oli niin kuin minun sitten seuralaisena siellä. Ja sillä tavalla se vaan sitten lähti se tutustuminen kai. Se oli sitten niin kuin aika helppoa sitten. Ja se kyllä, sen voin vahvistaa nyt kaiken tämän liki 38 vuoden jälkeen, että hän on kyllä hirveän luotettava. Oliko se sulla tehtävänä sitten ikään kuin kouluttaa hänet tähän suomalaiseen kulttuuriin? Plamen Dimovin, kuka tuntee, niin tietää, että hän on aika hankala koulutettava. Että hän on mies, joka kulkee omia polkuja, ja hän kyllä on niin ulospäin suuntautunut, että hän on itse hoitanut tämän kouluttautumisen kyllä. Että kyllä me on yrittänyt kovasti kouluttaa, mutta en ole menestynyt siinä kauhean hyvin, että kyllä Plamen on itse sitten etsinyt väylänsä tässä kulttuurissa. Niin, se on suomalaisen vaikea kestää välillä perässä, että tapahtuu niin paljon niin äkkiä. Mitä silloin oikein 80-luvulla tapahtui, kun tulit Kiteelle? Tulin 86 ja niin kuin muistan päivämääriä, tulin 22. päivä marraskuun ihan Kennedyn murhapäivänä. Ei 63, mutta 86. Ja silloin oli marka-aika ja Kekkonen just oli kuollut ja oli Neuvostoliitto. Niin. Ja kyllä minä pääsin sen paikan nimeltä Kiteille, koska tämä yksi vaalia kaunotar näin veti kädestä, että piti tulla tähän. Ja Siis Morsiamen perässä tuli. Morsian perässä, kyllä. Kiteillähän oli valtavan viriili musiikkielämä jo silloin. Itse kun sitten lähdin siihen enemmän mukaan 90-luvun alussa puolivälissä, niin täällä oli varmaan 15-20 aktiivista bändiä, josta osa on sitten edelleen olemassa. Muun muassa juuri comeback-levyn tehnyt Darkwoods My Betrothed. Ja Nightwishikin sai alkunsa silloin 96. Nyt kun sitä ajattelee, niin se oli oikeasti todella viriili, se bänditoiminta. Lähinnä se oli osastoa rock, metallia ja punk, mutta olisiko siellä ollut jotain muutakin, en nyt muista ihan tarkkaan. Oli bänditapahtumia ja diskoja ja konvia ja niissä oli aina kiteiläisiä livebändejä ja se oli iso juttu. Nyt ollaan Montulla. Montulla, joo. Ja entinen Monttu oli tuossa selän takana 50 metrin päässä. Itse asiassa ensimmäinen Monttu oli M-talon alapuolella, tuolla koulun ympärillä. Ja sitten toinen Monttu oli siellä Teboilin vieressä. Vanha poliisiasema. Vahva poliisiasema. Ja siinähän oli rajavartiosto sitä ennen, aikanaan. Ja siellä oli, eli nauhoitukset olivat putkassa, siellä oli putka, ihan oikeasti. Ja sitten kolmas Monttu, viimeinen Montun muoto, paras on se tässä, missä me ollaan. Ja
ja on rakennettu 2011. Talo ja Montu Cave oli tuosta näin. Eli tässä on nauhoitettu kaikkien aikojen myyty suomalais-rock-albumi ulkomailla Once. Monttuhan oli olemassa siis silloin, kun mun isosisko ja veli kävi lukioon. Puhutaan 80-luvun alusta. Ja ihan ensimmäinen muistikuva on, että me on käynyt siellä tyylin 83 tai jotain isosiskon varrella käymässä vaan. Mutta Monttuhan on jo käsitteenä kiteeläisille jonkinnäköinen kulttiklassikko. Puhutaan Montusta ja se pitää sisällään niin valtavan määrän tarinoita, että niistä voisi kirjoittaa varmaan kirjan. Mulla ensimmäisenä Montusta tulee mieleen se, että me tehtiin 2 meidän levyä siellä, eli 4. ja 5. levy nimeltään Century Child ja Once. Ne on treenattu sekä lähes kokonaan äänitetty Montulla. 2001, kun Hietalan Marko liittyi bändiin, niin ihan ensimmäiset treenit, mitä koskaan vedettiin hänen kanssaan, oli Kiteen Montulla. Ja muistan silloin keväällä, kun kävi hänet hakee rautatieasemalta, sitten piti mennä Nesteen kautta, että saatiin pussikaljaa ja sitten ajettiin Montulle ja pidettiin varmaan 8 tunnin treenit 2-3 päivänä. Ja siitä lähdettiin rakentamaan tätä meidän 4. levyä, Century Child. Ja tosiaan sen jälkeinen levy Once tehtiin siellä myös ihan äänityksiä myöten. Ja en tiedä miten paljon aikaa on kulannut muistoja, mutta kun niitä aikoja miettii, niin kyllä siinä silmäkulma kostuu. Siinä oli jotain niin hienoa. Bändi oli just lähdössä kunnolla liitoon. Oli ihan tolkuton kunnianhimo meillä kaikilla ja maailmassa ei ollut mitään muuta kuin Nightwish. Ja jotenkin universumi oli auki kaikelle. Päivittäin treenattiin, hinkattiin niitä biisejä, hirveä into päällä. Enkä me sano, että se into olisi sitä kauheasti laantunut nyt 15 vuoden jälkeen. Mutta semmoista tiettyä nuoruuden paloa, niin eihän sitä pysty jäljittelemään. Eli summa summarum, niin muistelen kyllä noita aikoja suurella kaiholla ja ylpeydellä. Oletteko laskenut montako on? En ole laskenut, mutta tiedän, että tässä on 67 maasta eri nimmareita. Ja tietysti Nightwishin jäsenet ja Ville Haapasalo ja Tarja Grönberg ja edesmennyt Paave Majanen. Onko siellä Nightwish oluttakin joskus tehty vai mitä? Ja Nightwish olutta hienosti tehty. Minulla ei ole muisti, että minkälainen olut oli, mutta hieno kuva, hieno pullo. Mutta meillä on se ensimmäisen kerran tapasit Tuomas Holopaisen. Tai miten se tapahtui? Jostain syystä me oltiin vaimonin kautta. Meillä oli joku ystävyys perheen elämä ja tuntesimme. Ne oli siellä Metsäkosken tiellä asui tuolla Kitelähtessä ja minä menin etsimään Pentti Holopaista. Talo oli pimeä, ei ollut auto pihassa ja minusta tuntui, että minun pitää avaa ovi ja tarkistaa kuka on siellä. Ja minä menin sinne, oli hämärä. Ja sitten näin, että Tuomas istui tuolla tuolella jossain ja minä sanoin, että etkö sinä pelkkä, kun tässä on pimeä. Missä isä on? En pelkkä. Ja Pentti ei ollut kotona. Mutta sitten Tuomas Holopaista näin yläasteella
silloin tutustin hänen kanssa. Jopa muistan, että musiikkitunnilla istuu minun edessä. Mutta hänen silmät sanovat, että sinä tiedät jotain, mutta minä tiedän myös aika paljon. Tämä tunne on ollut ihan alusta asti, kun olen nähnyt sen kaveri. Ja jopa silloin kuulin, kun se soitti minun jazzbändissä, sanoi, että hän on lukenut 6-vuotiaana Taru Sormusten herrasta. Myös se on hyvänen aika. Minä en ole lukenut omalla kielellä. Se on varmasti 600-700 sivua niin paksu, että minä en muista, milloin minä olen viimeksi lukenut kirjaa. Ja halusin tarkistaa tämä asia, koska hälytyskello soi, että miten 6-vuotias siinä luet niin paksu kirja. Ja otin, kun hänen äiti Kiti Holopainen tuossa soittamaan ja minä sanoin, että Kiti tulee. Onko totta, että teidän Tuomas on lukenut Taru Sormusten herrasta 6-vuotiaana? On. Kiti heti vastasi, on. Ja 3,5-vuotiaana kirjoitti oman nimi. Kirjoitti 3,5-vuotiaana. Joo. Ja hänen kumminsa Anneli Helvelahti sanoipa, kun osat sinä kirjoita niin nuorena, kirjoitapa se sana käärmen lumoja. Mä sanoin jo mitä. No se kirjoitti sen. Kysyn, ettekö taju, ettekö huomaa, minkälainen lapsi teillä on? Meillä on hirmu kiva, se on hirmu kiva. Ei se on se, jotain muuta, mitä aavistin, että kysymys on jossain uskomaton lahjakas kaveri, joka etsi tie, mihin hänen lahja purkautuu ja tulee nuclear reaction. Ja minä aina sitten oltiin katsomaan Tuomasta ihan erillä silmällä. Minä tiesin, että jotain siellä kuohui ja kyllä sitten se tuli. Maakunnan kehittäjä, kunniakirja, Tuomas Holopainen. Vaikea uskoa joskus vuosia sitten, että tämmöinen MTV-patsas on täällä jossakin. Ja Plamenista on mitään pahaa sanottavaa. Hän on aina antanut valtavasti vapauksia esimerkiksi musiikkitunneilla työstää sitä omaa luovuuttaan. Eli en muista, että me oltaisiin koskaan käyty musiikin teoriaa läpi niillä tunneilla tai että olisi ollut mitään pakkopullaa. Että jos iski nuoruuden into ja halusi soittaa kitaraa, koskettimia, rumpuja, niin sai vaikka koko se musiikkitunni sitten tehdä niin. Ja hän oli jo silloin hyvin vaikuttava persona tässä Kiteen ja Keski-Karjalan musiikkitoiminnassa ja teki myös paljon duunia sen eteen, että bändit sai treenitilan, sai mikserit. Hän oli aina nuorten puolella ja semmoisen oma-aloitteisuuden ja bänditoiminnan puolella. Ja sitten myös jossain vaiheessa yläastetta, en nyt muista oliko 8. vai 9. luokalla, hän perusti tämän Brass Band-nimisen orkesterin, jossa soitin sitten muutaman vuoden saksofonia. Ja tuolta ajalta on myös sitten ensi kosketus Nightwishin ensimmäiseen solistiin, eli Turusen Tarjaa. Me tehtiin muutama keikka jo siihen aikaan yläasteikäisenä kimpassa. Minä luulen, että tässä on se eikä Saksan keikka tai jossain, missä ne oli. Mutta oli elokuussa, kun koulurehtori tuli kysymään minulta, että missä Plamen on musiikkiluokan soittimet, kun se musiikkiluokka on tyhjä. Minä sanoin, että ne on minun autotallissa, että siellä minä nauhoitan ja ne oli muulla. Siis mitä, oliko ne soittimet Saksassa? No, puolet niistä oli kyllä. Miten se tutustuit tähän
nuoreen naiseen tuolta Puhoksen suunnasta, eli Tarja Turuseen? Tarjan kanssa oli vähän ennen kaikki muu. 91 tai 92 Kari Lauronen näytti minulle Tarja, joka lauloi tuolla torilla, lauloi kappaleen Leijat. Ja sanoi, että tämä on hirmu musikaalinen, hirmu lauloi niin puhtaasti ja näin, että me sanoin, että milloin minä voin tavata hänet. Ja järjestimme sillä tavalla, että Tarja tuli ja minä heti ymmärsin, että niin puhtaasti laulamisen ei kuulu yleasteelle siinä hetkessä. Ja Tarjasta heti hyppäsin 3 metriä, niin kuin teen monta kertaa. Ja minä yritin tehdä kyllä joku Whitney Houstoni. Tarja aloitti laulamaan hirmu vaikeita kappaleita, joka selvisi hienosti. Ja minä muistan, oli keikka 93 tuossa Kitesaalissa, missä laulamme hieno balladi, joka roikkui siellä YouTubessa. Tonight I celebrate my love to you. Bibo Bryson, Roberta Flack. Mutta sitten edellisenä päivänä minä ymmärsin, että hei hetkinen, tuossa on 2 rakastavaiset laulavat englanniksi ja celebrate. Minä soitin Teuvolle, Tarjan isälle. Minä sanoin, että Teuvo, huomenna me lauletaan Tarjan kanssa tämmöinen balladi, mutta se teksti vähän ei sovi, kun opettaja ja nuori tyttö laulavat asioita, joka ota vähän. Millä kielellä laulatte sen? Minä sanoin, että englanniksi. Laulake vuo. Kitellä ei kukaan ymmärtää pätkäkään englanniksi. And the midnight sun is gone and gone shining through. Meillä oli 17 bändiä. Ja se oli bändiaika silloin. Silloin oli, Empul oli Valhalla-bändi, missä oli melodista rockia ja Kitellä oli värikästä. Ainakin tämän nuorison puolella oli värikäs elämä. Ja vanha Montu, eka Montu, joka on tuolla Kukkulan alla. Siellä kello 15, kun loppui koulu, heti tulee eka bändi, joka soittaa tuntia, toinen pelaa pleikari, ja 3 ja 4. Ja se meni ihan puoliyön asti, oli kovassa käytössä, mutta silloin oli bändien aika. Ja nyt on näin hieno paikka ja bändejä on montako? Ehkä 2-3, mutta monta käy treenamassa itse ja monta tahto käyttävät tämä hieno paikka, joka on Kitekaupungille ja kaikille veromaksajille nostan hattua, että joka veromarkka on laitettu ihan oikea paikkaan. Meidän koulubändi, missä soitti Tuomas Holopainen ja missä on ensimmäinen rumpali oli Jukka Nevalainen. Joo. Jukka Nevalainen oli. Se yksi päivä se ilmoitti minulle, että mien tuu enää soittamaan. Minä pelaan pesäpalloa. Ja sitten Jukka asui tuolla koulun lähellä. Ja meillä oli treenit. Minä kävelin, soitin ovikello ja Jukka katsoi minua näin. Ja minä sanoin, ja muista, sinä saat pelaa pesäpalloa, mutta sinä et ole pesäpallisti. Sinä olet trumpalisti, sinä olet drummer. Älä heitä ikinä palikat. Muutama kerta on puhuttu Jukan kanssa tästä, mutta jollain lailla arvasin, että tämä poika, joka oli nopein kentällä, pesäpallokentällä, se oli uskomaton raketti. Ja sanoi, että älä heitä palikat ihmeessä, sinä olet trumpali. Koulun levyjä, missä Tuomas oli soittanut ja sitten heidän ensimmäinen
500-levyn panos Angels Fall First. Joo, Plowmanin bändi sitten soitin myös klarinettia Keski-Karjalan puhaliorkesterissa. Ainakin Tiensuu Juha oli kapellimestarina jossain vaiheessa. Mutta sitten 93, kun palasin vaihto-oppilas vuodelta Jenkeistä, niin sitten liityin pariinkin eri metallibändiin. Niitä oli muun muassa Dismal Silence ja Nathvinen Scroat, Ambrosia. Ambrosia oli ensimmäinen bändi, missä soitettiin Empun, eli Nightwishin kitaristin kanssa yhdessä. Silloin ei ollut tosiaan Nightwishista vielä tietoakaan, mutta näitä virityksiä oli varmaan 50 kerrallaan silloin. Ja palo siihen soittamiseen, bändin kanssa tekemiseen oli kyllä valtava. Että lähes joka ilta tuli käytyä huvikeskuksen alakerrassa treenaamassa, jos sun millä kokoonpanolla. Ja viikon ehdoton kohokohta oli sitten keskiviikkoisin kello 20.00, kun tuli Radio Mafiasta Klaus Flemingin Metalliliitto. Tämä ei valitettavasti enää ole olemassa, mutta treenien päätteeksi sitten rallia ympäri Kiteen keskustaa ja kuunnellaan tuoreimmat metallikuulumiset maailmalta Metalliliiton kautta, niin se oli hieno hetki. Ja silloin tuntui, että löytyi jonkun uuden bändin, josta dikkas valtavasti tyyliin kerran viikossa. Nyt ne on vähän harvemmassa ne uudet löydöt, mutta silloin sitä imi kaikkea itsensä kuin sieni. 94 Teemu Kautusen projekti ja Dark Woods My Betrothed, missä myös Tuomas soitti keyboards. No tämä bändi on Kesälahtelta. Ne oli 11- ja 12-vuotisia, eli Luukkainen. Silloin kun Kite oli 375 vuotta olemassa. Ja tuolla levyllä on silloin Nightwishin alkuperäiset nimmarit ja kirjoitettu Onnea kaupunki. Tämmöinen projekti, Monttu Arkielämä 1 ja Monttu Arkielämä 2. Once-levyä kun äänitettiin, vuosi oli 2003, marras-joulukuu, niin muistan kun äänitettiin biisiä nimeltä Kuolema tekee taiteilijan, ja siihen piti saada sitten vähän fiilistä. Niin sammutettiin kaikki valot ja laitettiin kynttilät kaiuttimien päälle ja soitettiin minun kosketinosuudet sisään. Mutta valitettavasti unohdettiin ne kynttilät sitten päälle, kun lähdettiin illan päätteeksi kotiin. Ja seuraavana aamuna tulee palolaitokselta soitto, että studio on täysin täynnä savua ja kynttilät on palannut noiden kaiuttimien läpi. Et siinä oli lähellä kyllä isokin vahinko. Kaikki sanoo Imaginarium. Mutta Espanjasta tulee semmoinen copyright claim, enää pitää vaihtaa nimi. Ja Markku Hietala, Meitin Kuopio, on keksinyt tämmöinen leikkisana Imaginarium, joka on officially nimi of that album. It's words how Clinton family some words here, and this man is my good friend. He visited me 2 times in Finland. He is the former president of Bulgaria, Peter Stoyanov, and he was 8 years chairman of Clinton Foundation in Europe. Kerropa sitä, joskus puhuit tuosta Bill Clintonista. Miten Bill Clinton liittyy tähän kaikkeen? No se liittyy sillä tavalla, että se oli joku kevät, helmikuu, maaliskuu ja muistan, että silloin Nightwish nauhoitti toinen albuminsa, Oceanborn. Ja Tuomas tuli meille tarkistamaan meidän netistä etsii. Minä sanoin, että mitä sinä etsit? Siellä sanoi, että hän etsi lumiukko sanat.
Tiedätkö lumiukko? Mä sanoin, en tiedä. Walking in the air. Ja sitten lumiukko-sanat löytyi Kiteen kirjastosta. Mutta saman aikaan minun hyvä ystävä lapsuudesta, ex-presidentti, nyt Petar Stojanov oli Bulgarian presidentti ja hän kävi virallinen vierailussa White Housessa Bill Clintonin luona ja minä tiesin tämä hänen sekretari vastasi Neri, että olemme Washingtonissa ja huomenna tavataan Clintonia. Ja minä kirjoitin whitehouse.com ja kirjoitin sähkö to American President Bill Clinton. Nämä sanat, mitä kerron, on Petar Stojanovin elämäkirjassa, joka ilmestyy 8 vuotta sitten. Ja minä kirjoitin, sinulle kirjoittaa Bill musiikkiopettaja Kiteeltä Suomesta ja huomenna kello 10 Washington Time sinä tavat minun hyvä ystävä lapsuudesta Bulgarian presidentti Petar Stojanov. Tehkää jotain, please, Balkanilla, koska me ollaan jatkuvasti kuohuva kattila. Minä muistan se kuohuva kattila, kiehuva kattila. Ja Plamendimo. Seuraavana päivänä näin, että vastaus whathouse.com, joku Dear Sir, sinun viesti, teidän viesti on viety Amerikan presidentille. Ja sitä asti Clintonin ja Petar Stojanovilla oli hyvä suhte ja Petar Stojanovin kautta ja muutenkin on lähettänyt 2 levyä Clintonin perheellä. Tässä ei ole mitään poliittista, mutta se minun hyvät ystävät, joiden kanssa laulettiin Beatlesia. Niistä jotkut on poliitikot, jotka käänsivät Bulgarian laivaa länteenpäin. Siis oliko tämä presidentti? Kyllä, soitti kitaraa ja lauloi Beatles. Siis oli musikaalinen Niin. ihminen, joo. Tai on. Kyllä. Vaikka nyt ymmärtänytkään, että miten se lumiukko tähän liittyy. No Lumiukko on kappale 11 Oceanborn-albumista. Ja silloin... No joo, nyt en muistanut. Joo, kyllä. Oceanborn-albumi oli, jos haluat, että kerron sitä. No kerro. Tuomas oli koulun avustaja silloin 97-8 koulussa ja oli paljon musiikkiluokassa. Ja minä kyselen, kuinka menee se toinen albumi, miten on edistynyt. Ja hän sanoi, että aika nyt vaikea, kun nämä soittajat, ne lähti takaisin Joensuun. Ja hän kysyi, että voitko siellä soittaa jotkut siellä viulu, koska jäi jotkut asiat soittamatta. Ja sitten mentiin studio, oli analog time. Mm-hmm. Että pystyi soittamaan 1 viulu ja laitat copy, paste, paste. Pitää soittaa se koko ryhmä. Ja minä kuuntelen, mitä Tuomas soittoi, minä laitan kuuluket ja toista kertaa. Enää ei ollut yhtä nuotteja, ei pätkäkään. Tällä tavalla Oceanborn oli suurin piirtein tehty. Ja sitten oli tammikuu 1999 ja istumme siellä Tomaksen kanssa opettajan huoneessa ja hän sanoi, että Evo soitti ja sanoi, että albumi numero 5 Suomen top-listalla. Me sanon numero 5, nousi kertoma tälle kollegoille, että en kerro siihen. Ja minä nousin ja minulla oli ylpeä sitä, että joku paikallisbändi, joka on 2,5 vuotta elossa ja tekee pitkä projekti, joka on numero 5 Suomen top-listalla. Että tämä on mahtava ja en muista oikeasti mitä sanoin, mutta olin aika onnellinen siitä asiasta ja monta näistä kollegoista ymmärsivät. Eli
Eli 2,5 vuotta bändi, joka 99 tammikuussa sai Suomen top-listalla oma levynsä. Että mahtavaa. Mikä se oli seuraava levy muuten? Seuraava levy oli Wishmaster. Ja sitten oli sen Century Child. Mutta Once on se albumi, Nightwishin albumi, joka sen jälkeen kun myös Pip Williams tuli hommen, silloin Tuomas ensimmäistä kertaa realisoi omat visiot, koska Tuomaksella on 2 visiot. Hän on visionaari, hän on runoilija, hän on muusikko, sovittaja ja 5. asia on kaikki nämä asiat yhteen. Ja hän aina on ajatellut asiat suuresti. Itse asiassa hän on hirmu vaatimaton ihminen, mutta suuresti musiikissa käyttää tilaa ja ideoita. Silloin kun ne nauhoittivat Once, minä kävin Montulla ja sanoin Terolle, heidän nauhoittajat Tero Kinnusselle, että laita minulle 1 kappale, mitä nauhoitte? No vähän vanha Nightwish, tuommoista melodista. Ja Tero laittaa minulle Nemo. Minä sanon Terolle, että minä on kuullut tämä kappale. Et ole kuullut, kun vain 10 ihmistä tiedämme, mitä tässä on. Eli ymmärsin heti, että tämä on hitti. Oli Nemo. Ja se on laitto toinen. Ja se laitoi Wish Had an Angel. Iskevä. Sen jälkeen, kun Once tuli, no siellä ei ole monta kertaa ja suuret tahtet, kun tekevät levyjä, projektia. Aina on joku kappale, josta sanot, että miksi tämä kappale on täällä. Tällä levyllä ei ollut ollenkaan, ei yhtään. Ja kappale numero 10, Kuolema teki taiteilija. Minun laskelmia mukaan ja minun siellä tilastojen etsintä ja kaikki. Ne on 2 suomenkielisiä kappaleita, jotka kiertävät maailmaa ja on miljoonia kertaa laulettu, soitettu ja nämä on Finlandia, Sibeliuksen Finlandian Kuolema teki taiteilija. Järvenpää ja Kite. Järvenpää tuolla Etelä-Suomessa. Varmasti jotkään. Ainola ja Kite Potskavaara. Suomen kulttuurin navat. Hyvin sanottu. Nyt aina tiesin, että näissä toimittajia pitää olla haastattelija. Oliko Plamen jo silloin nuorena ylkänä niin samanlainen tämmöinen hyvin yhteisökeskeinen ihminen, että hän niin kuin tykkäsi ihmisistä ympärillään? Kyllä. Ja on siis, jos nyt, no ensittäänkin hänhän oli jo niin kuin ryhmässä, hän tulikin tänne, kun me on aikanaan tutustuttu, ja sitä kautta miekin tosiaan, että heistähän on tullut elinikäisiä ystäviä niistä ihmisistä, jotka niin oli ne ystäväjoukot. Ja sitten se suku, että sitten hän on siellä se suku aina kokoontunut. Se oli aina niin kuin suurta juhlaa, että kun sinne mentiin ja sitten sinne kokoontui niin kuin ympäri Bulgarian koko suku. Että kyllä, että se on ihan niin kuin hänelle aivan niin kuin elinehto varmaan se, että hänestä ei ole kyllä niin kuin suomalaiseksi korpierakoksi, hänestä ei ole, vaan että on kyllä rakastaa, että on ihmisiä. Ja tietysti nyt on sitten se, mikä on niin ollut hänelle suuri helpotus tämä kaikki sosiaalinen media ja tämä, että hän on voinut sitä kautta verkostoitua sitten ja pitää yhteyksiä sitten niihin omiin ystäviinsä, joita nyt on siellä täällä tuolla ympäri maailmaa. And in this video I would like to say a few words about Plamen Dimov and about the Kite International Music and Art Festival and the lovely summers that we spent in Kite. We had our affinities, we had the same
inclinations musically. We wanted to do the same things. We listened to the same music. We were curious about and to see these places that we had only imagined and fantasized about while listening to Finnish music or reading the Kalevala or whatever. And I think it was a great growth opportunity in a human and a musical way. I was lucky enough to visit Kite twice. In 2017 as a guest at the Kite International Music and Art Festival, and in 2018 with a concert by the Vivaldi Metal Project. I was really proud to perform in the wonderful Kite Church and in the Kite Sali. I'd lie if I say that Nightwish wasn't the main attraction when it comes to Finland. The music had such a big impact on my life that it also inspired me to write my own music. There was always a curiosity going on in my mind about the roots of the music, and I must say that I think Finland is a place where creativity awakens. Ja mitä Plamen on tuonut Kiteelle? No tosi paljon myös, että Plamen on tosi merkittävä musiikin opettaja Kiteellä ja musiikkikasvattaja ja vaikuttaja. Kite International Music Festival aloitti vuosi 2013 päivän konsertissa tässä kirkossa. 2013 silloin festivaalin nimi oli Nightwish Days. Se lähti siitä, että monta fania aloittivat Facebookissa kommunikoida minun kanssa. Sen jälkeen välähti, että voisi vaikka olla joku fanien meeting Kiteelle tai pieni festari, missä lauletaan vaan Nightwishin musiikki, joku tämmöistä. Ja nämä kaikki nuoret, ne rakensivat festarin brändi itse Nightwishin musiikin sivellä. Kaikesta hyvistä asioista minä olen ylpeä, hirmu ylpeä yhdestä asiasta, että tuossa täällä paikalla nuoria ihmisiä 20 maasta ja 5-6 eri uskontoa oli ryhmässä alttarin edessä. Kaikki unohti vertamaan jomat uskonto, jumalit. Perussävel oli musiikki, Suomi, ystävyys. Ja tuolla ne lauloi Finlandia. Silloin puhuttiin Viktoria Mullovasta ja miten ainakin minun mielestäni hän esitti sen D-molli-konserton niin hienosti, niin sulla oli joku ajatus siitä, että miten siihen tarvitaan Mullova eikä vaikka bulgarialainen muusikko. Minkä takia? Ja sanoit, että heavy musiikki, siis symfonisessa hevissä esimerkiksi, niin parhaat soittajat on Pohjoismaista. Koska Etelässä me puhumme liikaa, meillä on paljon väriä,
eli meidän kuitukset on aika enemmän kuin Pohjoismaissa. Keskustelussa on liikasanoja. Jos haluamme tehdä jotain, me haluamme, että se on always the best. Kova suru ja ilo, se on maasta taivaseen ero ja näin. Ja Pohjoismaissa asiat on tasoitettu. Eli kun soitat Sibelius, se on yksi tämmöinen viiva, ja ala korista se, ala tee se, vapiseva. Sibelius on halunnut näin. Se on muutamalla sanalla, niin kuin suomalainen ja ruotsalainen menevät kapakkaa ryyppämään. Ja ruotsalainen sanoi kippis, ja suomalainen sanoi, että tultiko me ryyppämään tai puhumaan täällä. Eli jotkut asiat voi tehdä hirmu lyhyesti ja vähän sanoisesti, niin kuin Pohjoismaissa osaavat sen. Se on siinä. Ei tarvitse olla ta. Mutta Sanoit muuten, että Viktoria Mullova tulkitsee niin hyvin Sibeliusta, koska on asunut niin lähellä napapiiriä. Oikein. Koska hän myös tietää, mikä on kylmyys, tietää, mikä on puhuttomuus, tietää, mikä on pimeys. Ja silloin hän soittaa hyvin Sibelius viulukonsertto. Mutta jos tulee joku etelästä, jolla aurinko paistaa koko aika hänen päälle, ja kaikki on positiivista ja hienosti järjestetty, tietysti hän tekee se monivärisesti. Ei tarvitse olla. Sibelius viulukonsertto on 2 väriä. Sininen ja valkoinen. Semmoinen kappale kuin Finlandia. Ensimmäistä kertaa kuulin, kun olin musiikkilukiossa Plovdivissa. Silloin tutustuin säveltäjän kanssa. Tämä on Jean Sibelius Finlandiasta, Suomesta. Ja sanoisin, että Finlandia alku on kaunein, lyhyin ja paras heavy riffi heavy musiikissa, joka on bam bam. Hei, pitkäs ne oli ne merkit? No merkit, ylennetty C, viiva C, Finlandia. Bam bam.